Okei, Kuorpi Forestista tervehys. Hei, mulla on Turussa Science Parkin Spark Up-tiloissa. Ja meillä on täällä meidän uusi koodariharjoittaja Veeti. Moi. Moikka. Ja meillä on tänään juuri Veetin kanssa tässä näin asennettu meidän uusin versio tänne meidän Korpi-tilaan. Niin mennäänpäs katsoa, miten se toimii, niin näette tekisit täällä. Elikkä siitä vain sisään ja katsotaan onko tämä miten intuitiivinen juttu. Eli tässä voisi muutaman sanan sanoa, että on pikkasen muuttunut tämä ulkoasu tässä näin, mutta aika yksinkertaisesti tuolla vasemmalla pääsee sitten tästä niin kuin hiirellä tuolla padillä liikkumaan, aloittamaan korpihetken. Ja siitä valitaan vaikka, tässä on, ennen kuin valitaan, niin tässä on, nämä menee nykyään minuutteen mukaisesti, eli sä saat tietoon siitä, että minkälaisen pituisen, minkä mittaisen tauon sä haluat käyttää. Ja lähdetään tuohon minuuttiin katsomaan. Ja täällä meillä on tuttuun ja turvalliseen tapaan sitten nämä eri lokaatiot, josta sä pääsee niin kuin valitsemaan. Ja saat ihan, Veeti, kuule, minne itse haluat lähteä. Joo. Ja tästä on meidän perus palauttava korpihetki alkaa pienellä hengitysharjoituksella ja sitten luonnon äärelle. Joten tervetuloa Spark Upiin, ne ketkä ootte täällä, niin käyttämään tai muuten vaan tsekkailemaan, että miten itse palaudut tämän luonnon äärelle. Kiitti, moi!